Joo. Se ei! Se on tämmöisiä kynsiä. Eikä muu. Kuku. Iida voisi kuvata. Niin. Niin. Niin, minua. Uhri ei mitään. On hyvä. Sitten... Eikö nyt ole punamusta? No, on viedä mun mustan lakan, ne on vanha. Se on vanha. Se on ihan tämmöistä niinku... Mä laitoin sinne kynsiläkän poistoainetta. Mut siis siitä tulee kyllä niinku näin, mutta sitten siitä tulee tosi harmaa väristä. Niin. Sopishan tietysti siihen mekkoon se harmaa, mutta ei kiitos. Ja nyt se tulee valkomusta. Niinku valmis. Sieltä luovat laulaa. Mä olen puhunut mitä? Kingdom Hearts. Kato voi. Hyi! Kuku. Hello. Mä tiedän, että mä oon hyvä. Iida kuva varmaan sun elämän. No joo. Piha. Oh my god. Hei, mun amiksi on Kuku. Hauta. Toi ei kyllä tuu siihen. Paljon saakki. No, lopetan kukaan. Mä hälytän. Tiemi on ihan ilkeä ihminen. Vittu, lakkaa sun kynnen. Mut silti se on kaikkein paras. No niin, asia. Noin. Ja se tulee heti Ei mitä voi tehdä. Ei, sä oot sen elämän mies. Ja sä oot mun elämän nainen, eikö mitä? Jos sinä rakkaa, niin aika pidät sen unelmien apua. Punaisen laittamisen ei kannata kuvata, koska mun menee hieman. Kuku. Kiiveemme tuolla. Mitä sä teet? Sulla on mun käsi. No, anna nyt vähän. Toinen käsi. Anna se handen. Ajaako sä niinku millä kielellä me sanotaan, niin sen kaikki. Kaikki ihan kokonaan niinku englanniski, kaikki varmasti. Sakski. Joo, ja Reinhan. ja kaikilla kielillä. Kiinalla. Voisitko tässä käydä niinku tätä tulostaa meille kaikilla kielillä, että toinen käsi. Scheitze. Kaikki. Scheitze hänen kaput. Ihan noin. Das ist gut, ja. Das ist gut, ja. Mitä toikin on tullut? Eikö sä joskus se sanonut? Das ist gut. Niin, joo. Jonttu sitä hoki. Siitä se tuli. Epäilen, että sun katsoo jotain saksalaista pornoa. Kakkosluokaa jotain ylipaskaa. Ich komme. Das ist gut, ja. Älä nyt mennä tänne puskauta. Kato, se kuvaa. Joo. Se. Keskity vain siihen kynsien lakkaamiseen. Vähän vaikea, kun toinen hokee saksalaista paskaa pornoa. Scheisse pornoa. Ja sekin. Das ist Scheisse. Wenn mein Fliegen. Mitä? En tiedä. Mitä? Komma. Das ist gut, ja. Voi vittu, no niin. Jos me laitetaan sitten kaikkeen puheen tilalle musiikkia. Ei näy. Vitun paskakamera. Ei näy missään. Ei saa tosiaan sen kädellä. Saa. On se tossa. Joo.
Suitteko? Joo. Joo. Kannat. On siinä. On tosiaan näkyy hyvin kamerassa, hyvin. Vittu suusi. Tärkeä. Anna se toinen peukku. Ei se tää peukku. Ihan vittu. Mikä musta manikkaisista? Ihana. No niin. Ihana tässä on nauru. Se tulee kasvi.